Tervetuloa seuraamaan Turkin pippurihaastetta. Meillä on täällä tänään World's Hottest Turkish Pepper, tämmönen paketti Fatserilta. Ja testataan tässä nyt, miltä tämä vaikuttaa ja kuinka pahasti on suu tulessa. Me tässä ollaan Samin kanssa kameran edessä ja meillä on täällä sitten sen lisäksi 2 muuta kilpailijaa itseään vastaan mukana. Paketin mukana tuli tämmönen kortti. Ja täällä on selostettu tosiaan nämä eri Turkin pippurin tulisuusasteet. Paljon se oli se skolioosiasteikko tai se mikä se oli se? 900 000. 900 000 mitä? Scoville. Scoville on yhteismäärä näissä skolioosikarkeissa. Eli nämä on niin 900 000 Scovillea. Ja niille, ketkä tulisesta ruoasta tai chileistä tykkää, niin varmaan tietää mitä se tarkoittaa. Mutta tämmönen setuppi olisi nyt siis tarkoitus vetää naamariin. 1 kerrallaan suuhun ja vihreä on se mistä aloitetaan. Ollaan minuutti tää suussa, sit saa purasta ja nielasta. Sen jälkeen keltainen huivii, sama homma minuutti suussa. Naatiskellaan ja sitten viimeisenä punainen loppuvastustaja. Meillä on tossa rasvatonta jogurttia ja jotain muitakin litkuja, mutta näitä ei niin suorituksen aikana ei saa naatiskella. Tää on sitten loppuun tää pelastaja täällä. Ollaanko me valmiita? Mä en tiedä onko mä valmis, mutta mitä ei kai tässä muuta sanottavaa on näistä. How far do you dare to go on kysymys. Kuinka pitkälle? Mutta siis mehän mennään maaliin asti, ei me niinku homma jätä kesken. Tässä pitää olla joku sakko, jos lähtee kesken. Niin no, mikä on sakko? Joutuu kieriin lumihangessa. Ei oo lunta. No, sit pitää etsiä lumihanki saunasta. Naapurit on iloisia, kun mennään tonne juoksentelemaan. Onko tulisen ruoan ystäviä? Ei. En minäkään, joten ei se auta muuta. Tän saa niinku tehdyksi syömällä nämä. Ei siinä muuta. Lähdetäänkö vihreästi liikkeelle? No niin. Minuutti sit kun nää on suussa. Ja sitten ette koske silmiä, jos olette koskenut. Niin, nyt ei kannata sormilla koskea ollenkaan tuohon rööriin koskea näillä sormilla. Sitten vaan Kippis. Hei. No niin, sit lähtee vihreä. Pitää imeskellä. Maistuu turkkarilta niin kuin se aikaisemminkin maistuu. Tässä on hyvä nyt pyöritellä suu läpi tällä karkilla, niin tunnustella kaikki kulmat. Nyt alkaa polttaa. Nyt on kieli on tulessa. Itallakin vähän. Syke alkaa nousta, sen huomaa. Mua alkaa sydän hakkaa jo nyt. Ihan vaan ehkä jännitys alkaa niinku. Onneksi on vasta vihreä, ei kun minuutti. Vielä 10 sekuntia, kun saa purastaa. Sit saa purastaa ja nielasta, jos ei halua fiilistellä. On tääkin aika tiukka kyllä. Ja minuutti. Kyllä mä purasen. Sylkästään. Sitä pahempi pitää puraseen. pitää purraa. Suoraan kurkkuun räjähtää. Tää oli aika tiukka jo. Mutta tää on se pohja varmaan mikä tehdään sitten. Tämähän on ihan hyvä. Sitten vaan oranssia kehittyy. Niin siis eihän tää niinku pahaahan tää ei Sama aikaan. Se oli ihan Tää oli jopa hyvän makuinen. makunen, mutta en mä tiedä olis se erikallikin kuin mulla, koska tää oli aika tiukka. Sitten taas. Kippis. Noin mukaan onkin henkilökunta palaveri, jos ei ole paikalla sillä. Jatsikka mennään vai? Eikä noin nassuja. Aletaan käymään asioita. Tämä on kokenut kerran. Me siis aikaisemmin syötiin Samin kanssa tää keltainen. Ja sit jos ette jo seuraa Motolo-jotilia, niin pistäkää seurantaa. Hyvää präkkäkontenttia. Niin pelkkä tää keltainen syötiin. Tässä on kyllä asennetta. Niin se oli aika sellainen puolen tunnin polte. Siellä sanottiin pöydän toisesta kulmasta, että on jo asennetta. Mä oon jo nyt silleen, että mä en tiedä pystyis mä tähän. Mulla on siis syke, mulla on varmaan 200 syke. Mä hakkaan sydän ihan sikana. Mutta missä tää niinku kannattais pitää suussa? Ei missään, ei hyvää Se on yläpellissä. Pyöritään joka paikassa tätä. Paljon meillä on aikaa vielä niinku siihen, että saa nielasta. Nyt saa nielasta. No kiitos. Nyt alkaa vuotaa nokka. Saaks edes niistä? Kai sen nyt saa tehdä. Ei.
Ei, okei. Me pidetään kaikki sisällä. Tää on niinku biljardi, että sit kun pelataan, niin alkaa tehdä sääntöjä niinku kesken peli. Nyt alkaa vähän tulee jälkipolta. Me ei oikeesti johonkin. Oksennus Siis eikö tää tunnu sulla ollenkaan? Siis kyllä. Mulla on pakko niistä. Saa. No saahan niistä. Ei tää oo helpottavaa. No niin, otetaan tää nyt oikeastaan. Nyt tää punainen sitten. Jos mä mietin yhtään pidempään, niin mä en syö tätä. Okei? Kyllä se alkaa sullakin vähän otsa hikot. Kippis. Joo, hiki tulee vähän joo. Joo. Kippis. Joo. Ai. Hoo. Autiskelta. Sä lopetit sen. Joo, joo. Tai se oli. Se oli siinä jo. Joo, äkkiähän se meni. En mitään. Mitä se? Ai ja sieltä sitten. Sitten kun on karkki nielasta, niin ottaa helpommin. Niin, se hetki aikaa kestää, että se sitten... En tiedä näkyykö, mutta käsi tärisee. Näkö meni. Tää on Mä hirveästi vaan eroa. mietin miltä on tuntuu sit kun mä huomenna tän tuseran. Ei mietitä sitä. Joo. Sama Tuu ilma. maha. Ai. Nyt tää on sit kärsimystä puoli tuntia. Ottakaa joku. Siinä on jollekin. Mä nyt turvaudun tähän. Kipeän näköisiä. Kyllä tää niinku aika tiukka on. Ei tää mikään silleen, että en mä tiedä miten tää pystyy tehdä silleen ihan värähtämättä. No kato sen kaulaa. Se on ihan punainen. Siis kyllä tässä niinku lämmin tulee, niinku vettä tulee silmistä, mutta yllättävän niinku... Mulla valuu siis suu täyteen. Niinku mä voisin nyt laittaa tän kupin täyteen vaan sylkeen. Tiukka haaste. Eli jos haluatte haastaa itseänne tämmöisellä karkkihaasteella, niin suositellaan silleen, nyt tässä vaiheessa silleen semisti ei välttämättä ihan täysin. Mut jos tykkää tullisesta ruoasta, niin kyllä niinku poltteen saa. Oh. Ilman tätä ei kyllä tuu mitään. Pika ottaa ihan, Lisää karkkia. saatat ihan pressinä. Ei oo mitään järkeä. Kyllä se oikeesti kaikki polte hävisi jo. Eiköhän näin naamasta. Se on Ehkä se meni sit punottaa niinku- sit. Meni sitten jokin muualle, mutta... Mä en tiedä miten sulla voi hävitä polte, kun mä oon ihan, mulla on siis niin tulessa suu. Mutta tää, jääkö kohtehän, ei pysty ihan vielä tehdä tätä loppuspiikkiä. Pohjaton mitä Mikä MP? Oliko tiukka? Oliko niin tiukka kuin oletit tuo punainen? Ei. Ja sit se, tuliko se niin, että... Mä ajattelin, että se on pahempi. Ei noissa ollut hirveästi eroa. Niin, ja mun mielestä tässä oli vähän se, että se tuli niinku pikkuhiljaa, eli kun oli lattanut tän vihreän, sitten kun veti keltaisen, niin se punainen ei ikään kuin tuntunut enää niin paljon. Mutta tässä jälkipoltteessa, niin tässä niinku on paljon pahempi kuin tää keltainen, niinku tää. Tätä joutuu nyt sietää se puoli tuntia tätä semmoista suun täydellistä poltetta. Mutta se mitä piti sanoman, niin tosiaan jos yhtään niinku tulisten ruokien ystävä olette tai olet, niin kannattaa testata. Tää on matalan kynnyksen tulisuushaaste. Silleen helppo, 3 karkkia naamaa ja kaikille tuttuja tietysti Turkin pippurit, niin onhan tää myös tämmönen makuelämys tietyllä tapaa. Mut jos ei ole ihan varma miten sen sietää, niin kannattaa ottaa pikkasen jogurttia kylkeen. En tiedä oliko ensimmäinen ja viimeinen ruokahaaste tälle tilillä, mutta tää nyt tuli tehtyä niin sanotusti. Kiva kun katsoit ja ensi kertaa.